Ja morjesta, se on Osmonautti uuden videon parissa. Ja tämän päivän videon on Sankolad uutiset osa 8 mun mielestä. Ja joo. Nyt joku saattaa miettiä, että miksi ei ole tullut videota nyt tällä viikolla kuin vaan yksi, koska yleensä on tullut 2-3 per viikko. Niin joku saattaa tietää, että ketkä on katsonut mun videota aikaisemminkin, niin mä teen mun kaikki videot koulussa. Niin nyt on ollut pitkä kouluviikko, joka päivä melkein 4, niin ei oikein silloin 4 jälkeen enää ole huvittanut jäädä 8 asti tekemään video, niin joo. Elikkä jos jotain kiinnostaa, niin voi lahjoittaa mun tietokoneen, niin ja jos oikeasti jotain kiinnostaa tehdä jotain yhteistyömarkkinointihommaa mukaan, niin voi lähettää mulle sähköpostia viestiä tähän näin, lilpaskab@gmail.com. Eli jos kiinnostaa, niin voi lähettää sinne, niin voisi saada jotain vähän rahaa näistä videoistakin. Vaikka mä teen tätä ihan näin harrastuksena videoiden tekoon, niin silti olisi ihan hauskaa varmaan. Niin joo. Mennään SoundCloud-uutisiin. Siis SoundCloud-uutisten aihe on se, että mä kerron niin sanottuun SoundCloud-rappiin liittyviä uutisia, räppäreihin ja uusiin biiseihin ja kaikkeen mahdolliseen, mikä liittyy aiheeseen. Mä lupaan, ensi viikolla tulee muutakin kuin SoundCloud-uutisia. Mennään uutisiin, ja ensimmäinen uutinen on tää Tekashi 69, niin se bännättiin Fortniteista, ja Tekashi 69 on nyt aika paljon bännäyty sieltä sun täältä. Jotkut sanantoniolaiset gangsterit on laittanut Instagramin videon, että jos Tekashi 69 tulee tänne, niin me niinku jotain tehdään pahoja juttuja. Kaikkea vastaavaa Los Angelesissa on tehty samaa. Niin nyt sitten Fortnitekin bännäs 69 ja Fortnitein tuonne Instagram-storiin tuli yksi päivä tämmönen kuva, missä lukee, että kertokaa, no tässä on aika paljon rumaa tekstiä ja sanoja, mitä mä en saa sanoa, niin suomennettuna tämmöiseen hienoon muotoon, niin kertokaa tälle pelleelle 69ille, että se ei voi tulla takaisin Tilted Towersille, eli siis Tilted Towers, kaikki tätä, mikä se on, Fortniteissa yksi semmoinen paikka, mihin voi mennä siinä pelissä. Tää Fortnitein toi Instagram oli siis hakkeroitu siis, ja ei nyt oikeesti Fortnite voisi julkaista tuommoista, varsinkin tuommoisessa kielimuodossa. Ja sitten itse asiassa liittyen tähän vielä, niin Ugly God liittyy tähän trollaukseen mukaan, kun Ugly Godhan oli alun alkajan tämmönen meme-räppääjä, ja sillähän on monia noita Instagram tuommoisia meemisivujakin, ja niin se sitten Ugly God julkaisi tämmöisen kuvan hänen Instagram-storissaan, missä lukee, että bannataan 69 täältä joltain maan kiertoradalta. Mä en muista mikä Milky Way on suomeksi, mutta joku semmoinen kiertorata-homma. Ja seuraava juttu, mä sanoin viime SoundCloud-uutisvideossa, että Rich The Kid on julkaisemassa uuden levyn 30. päivä maaliskuuta, niin se julkaisi sitten nytten muutama päivä sitten Instagramiin tämmöisen kuvan, missä on sitten tää kansikuva. Ja se on tommonen, mun mielestä se on tosta Beware musiikkivideon kuvauksista, minkä mä sanoin sitten taas helmikuun lempibiist videossa, että se on kova biisi, niin ainakin siinä videossa sillä oli toi sama puku päällä ja noissa toi sama pinkka rahaa, niin saattaa olla sieltä kuvauksista otettu toi kansikuva, mutta en tiedä. Seuraavaa uutisen, joka on tää ehkä pääuutinen tässä videossa, minkä mä aion käyttää siinä tämän videon titlessä, elikkä joo, Instagramissa ja Snapissa on levinnyt paljon tämmönen kuva, missä lukee, että ikäviä uutisia Blockfestiin meneville. Travis Scott jo perui keikkansa. Ja paljon on levinnyt tämmöistä, koska Blockfest 2018 Travis Scott on sinne tulossa. Ja nyt on alkanut leviämään tämmönen kuva Snapissa paljon. Ja mun pitää heti sanoa, että kun mä näin tämän kuvan, mä olin ihan sillä lailla, että ei, miksi jengi tekee näin. Elikkä ei oo perumassa keikkaansa. Tää kuva on vuodelta 2016. Tsekatkaa tää. Tässä on se sivu sieltä rumpalta. Tää on monta vuotta vanha uutinen. Kun te kirjoitatte ton ikäviä uutisia Blockfestiin meneville, Travis Scott perui keikkansa Googleen, sieltä tulee tää uutinen. Te menette sinne, katsotte päivämäärä, siellä lukee 2016. Sit siellä lukee, että siellä on muitakin artisteja, muun muassa Young Lean ja Nas sinne Blockfestille menossa. Niin Young Lean ja Nas, nää oli 2016 blogeilla, elikkä ei oo tänä vuonna, se ei oo tänä vuonna. Mä haluaisin kertoa tän, koska tätä on levinnyt paljon. Mäkin saan monta kertaa, tai niinku näin monta kertaa tän kuvan niinku mun kavereilta. Elikkä kaikki, jotka oli menossa kuuntelemaan Travisia Blockfestille 2018, niin se tulee sinne, niinku ainakin, että se ei oo vielä perunut ainakaan. Niin joo. Pari uutista vielä.
Ja tota, Lil Pump on julkaisemassa uutta biisiä, se pisti Instagram-storiin, ja itse asiassa Instagram ihan niinku sinne omalle tililleen tämmösen videon, missä on siis snippet uudesta biisistä. Elikkä joo, tommonen biisi on tulossa, ja ei sit sen enempää. Seuraava juttu, Little Skies, niin tota, se laittoi Instagramiin tämmösen videon, missä tota, oli kuvatekstinä sitten suomennettuna, että tää skidi laulaa kaikki sanat, ja sitten, että se antoi sen niinku, Little Skies antoi niinku sen kaulakorun sille tyypille. Tosi siistii. Olisinpä mäkin saanut joku Versace Henrikin kaalakorun tai Suicide Boysin kaalakorun, kun mä olin keikalla, kun mä vedin kaikki biisit ja olin eturivissä. No ei siinä muut. Mun mielestä tosi siistiä, että niinku toi sai sen. Todella iso juttu. Ja seuraavaan uutiseen. Tää Lil Xan dissasi Tupacia, eli siis jossain tämmöisessä haastattelussa oli kysytty Lil Xanin suhteesta Tupacin musiikkiin, ja Lil Xan oli vastannut siihen, että Tupac, boring music, eli niinku tylsää musiikkia. The boring music. Monet sitten tota, alkoi heittää lokaa tämän Lil Xanin niskaan, että se on niinku hiphopin joku, no mitäpä se, että niinku hiphopin esi-isä ja paras hiphopaaja ikinä ja sama muumiset, etkä sä edes räppää. Sitten se vaihtoi se mielipidettä seuraavan päivän, että ei, Tupac on ihan hyvä ja tällainen. Ja sitten jossain takokaupassa se oli piiritetty Tupacin fanien, niinku Tupacin fanit oli pyörittänyt Lil Xanin siellä jossain takokaupassa, ja sit se oli, se oli pitänyt hakea poliisivoimien sieltä, ja sitten tää tyyppi Paosta, se Mikael Rapaport, julkaisi Instagramissa semmosen video, missä oli just sillä, että hei Lil Xan, sinä Xanaksi kaveri, hei, miksi sä dissaat Tupacia, sun pitää pyytää anteeksi kaikilta Tupacin faneilta ja Tupacin perheiltä, jotain tämmöstä. Ja siis mun mielipide tähän asiaan on se, että vähän tyhmää sillä, että jos jollain on joku mielipide, että se ei tykkää jonkun musiikista, niin kaikki iskee sen kimppuun. Eikö siellä saa olla oma mielipide? Ja mä en nyt itse tarkoita tällä, että Tupacilla olisi huonoa musiikkia, vaan tää on mun mielipide tähän asiaan, että Lil Xan ei tykkää sitä. Itse tykkään Tupacin musiikista, sillä on kovia biisejä ja se on hyvä räppäämään. Niin tota, niin, ei siitä sen enempää. No niin, eli vielä muutama uutinen, nyt kuten näkyy. Mulla on vähän eri vaatteet päällä, koska on eri päivä, kun mä kuvaan näitä. Mä haluaisin kuvaa vielä nämä muutamat jutut vielä tähän videoon. Elikkä mennään vaan suoraan aiheeseen. Elikkä Adam22 otti uuden tatuoinnin itelleen. Ja tota, se on siis tossa noin. Joo, tällä puolella päätä. Tos noin. Tuommoinen Lisa Simpsoni. Ja tota, Lil Peepillä oli samanlainen. Ja tota, tää Adam22 tatuointi on vähän niinku tribuutti Lil Peepille. Seuraava juttu. Wifi's Funeral ja K-Methasin on tekemässä yhteistyötä, ja tota, K-Methasin laittoi sen Instagram-storiin tämmösen kuvan, missä lukee, että Wifi's Funeral x K-Methasin varmaan parhain collab, mitä on niinku tällä hetkellä tehty koko maan päällä. Elikkä ne on tekemässä collabia, ja joo, siitä ei sen enempää, ei oo mitään tietoa siitä muuta kuin vaan toi yksi kuva. Seuraava juttu, kuten mä uutisoin muutama video sitten, että Lil Yachty julkaisi uuden levyn, niin tota, se myi sitten ensimmäisellä viikolla 64 000 kappaletta, joka on ihan hyvät lukumäärät. Seuraava juttu, Ski Mask ja Lil Pump on tekemässä uutta biisiä, ja tota, kun ne on tehnyt joskus monta vuotta sitten biisin nimeltä Where's the Blow, ja tota, ne tekee siihen sitten kakkososan, ja tota, se Where's the Blow osa 1 kestää joku minuutti 20 sekkaa, tosi lyhyt, ja näin, muuten ihan hyvä biisi, ihan semi-hyvä, ja näin. Odotetaan, että siitä tulee se toinen versio, ja tota, kyllä mä kerron siitä jossain videolla, kun se tulee. Seuraava juttu, Lil Gnar, joka on ollut monessa videossa. Ja tota niin, se on julkaisemassa uuden biisin tällä viikolla, jonka nimi on Feel the Rage. Hän julkaisi Instagramissa tämmösen kuvan, missä oli toi kuva tekstinä. Ja joo, mainitsin siitäkin jossain videossa, kun ne tulee. Tai se tulee siis. Ja tota, vielä yksi juttu. Tätä videota on nyt kuvattu 3 eri päivänä. Ja tota, mä kuvasin ton yhden jutun, tai siis tän uutisen todella huonosti selittäen. Tossa eilen, kun mä kuvasin noin aikaisemmat jutut,
niin tota, mä kuvaan vielä tän uudestaan, eli XXXTentacion, niin tota, piti muutama päivä sitten keikkaa, ja tota, se sitten siellä keikalla stage divas, eli no, hyppäs yleisöön, mutta se oli ihan mikä vaan yleisöön hyppy, vaan se hyppäs niinku 5 metristä sinne tässä video. Ja siis tota, mä alkuun mietin, että tää on oikeastaan sika siistii tommonen ihan öky tommonen stage divaaminen, mut sit kun ajattelee, että tota, siellä kuitenkin on alla jotain tyyppejä, niin tähän varmasti sattuu ja jotain, jollain murtuu ihan varmasti käsi ja näin. Mut miksi mä kerron tästä stage divaamisesta on se, koska tota, se oli siis kotiarestissa vähän aika sitten, että siellä on niinku jalassa semmonen panta ja se saa tiettyyn aikaan poistua kotolta ja niin. Niin tota, nyt sitten se ei ole enää siinä, se pääsi sitä pois, että se pääsee just tälle kiertueelle, kun se julkaisi albumin, niin se pääsee esittämään näiden tämän levyn biisejä. Niin tota, sen pitää kyllä kertoa aina sitten tietenkin viranomaisille, missä se menee, ja sen pitää antaa niin sanotut seulat, eli tämmöiset huumetestit joka kuukausi ja näin. Ei siinä muuta, tommonen uutinen loppuun. Kiitos, että katsoit tätä videon. Tässä oli vähän ongelmia tämän tekemisessä, ja tota, kuvasin tätä just 4 eri päivänä. Tää outroma kuvaa vielä eri päivänä kuin toi äskeinen uutinen, ja tota, mä tein tämän videon just niinku aina koulun välkillä, koska mulla oli joka päivä myöhään kouluun, niin mä en oikein koulun jälkeen voinut jäädä tekemään, koska no, jotka on kattonut mun videota pidempään tietää, että mä tein mun kaikki videot koulussa, ja joo, jos joku haluaa tehdä sitä markkinointia mun kanssa tai yhteistyötä, mä voin haippaa jonkun biisiä tai biittejä tai jotain, mitä vaan. Laita mulle sähköpostia lilpaskab@gmail.com ja seuraa IG, Snapis, kaikissa näissä. Linkit alhaalla ja tota, tykkää videosta, jos oli hyvä video ja subscribea ja tee sitä ja tätä ja ei oikein muuta. Nähdään joskus, moi. Eli toi video, missä XXXTentacion hyppää yleisöön, niin tota, siinä soi sen biisi taustalla nimeltä Young Brats. Ja jos sua kiinnostaa, missä sen biisin kansikuva tulee, ja jos sua kiinnostaa Suicide Boysien kansijutut, mistä ne tulee, niin tsekkaa toi video, mikä näkyy tuossa näytöllä. Ja kiitos, että katsoit tämän videon, moi.